Noniin. Jep, lähdetään siitä pois tältä pihasta, niin mennään siitä alhaalta oikealle vilkun kanssa ja katselet sieltä vasemmalta tulevat. Aina kun pihasta tai parkkipaikasta lähdetään, niin väestetään muuta liikennettä. Sinnepä ajellaan sen taaksin perässä. Huomaan myös, että kun parkissa auto, niin jaa, sinnekin tulee katua, on kerran kattokka, niin vilkun kanssa aina kun pyörän suunta olennaisesti muuttuu. Ja sen verran rako, että jos ovi auki, niin emme jätetä päin. Ja lähdetäänpä sieltä oikealle. Pääseekö sieltä oikean kautta sinne areenalle? Joo. Ja pyöriä varoittaan, pää pyörii. Vasemmalta tulevat kiinnostaa kun kolmio. Tietysti liikennesäännöt sä osaat, mutta ihan vaan varmuuden vuoksi tässä kertoilen. Ja vilkku pois. Se on aina kääntymisen jälkeen, niin paina vaan vilkku pois. Voit ottaa siitä semmoisen automaatio itsellesi. Ja katse vaan sinne mahdollisimman kauas tulevaisuuteen. Ja 30 mennään, ei sen kovempaa. Rajoituksia ei ylitetä. Suoraan jatketaan tätä kaistaa. Ja voit vähän keskemmälle ottaa ajolinjaa, että moottoripyörällä ajetaan ihan kaistan keskelle. Ja vähän, aina kun noita suojatemerkintöjä on, niin tähtäile vähän ajolinjaa sille, että menee merkintöjen välistä. Ja tulee semmonen rutiini, että märällä kelillä ne on liukkaita. Sinnepä oikealle poistumme sieltä kadun päästä. Täältä vaan jo vilkku päälle ja hidastella vähän vauhtia, kun punaiseksi syttyi, niin otapa hidasajoharjoitus. Sitähän käytiin jo sinun kanssa sinne hidasajolle. Joo, vihreä palaa, niin mennään vaan. Mutta samalla varmista kuitenkin, vaikka meillä on vihreä nuoli, niin oikealta kulkulma, ettei tuu fillaria kylkeen, ettei kukaan aja punaisia päin. Ja katse kauas. Aha, nyt mentiin kuitenkin nyt näköjään sitten sinne länsiväylälle, kun en minä tiedä miten täältä mennään, mutta sinne länsiväylän suuntaan. Ja vähän vasemmalta kattelet, ettei ketään tullut. Vaikka rinnalle tulisikin, niin sitten katsotaan vähän, että kuulutta kulmaa. Ja vaihdetaan kaistaa. Vilkkukoulukulma aina. Tarkista aina vierinen kaista, että on tilaa, että se peili ei riitä. Ja vähän himmaa vauhtia. Nopeilla vilkuisilla on myös nopeusmittaria, ei meillä ole mihinkään kiire. Ja sitten katse pääasiassa kaupassa. Nopeilla vilkaisuilla sitten aina vähän väliä peiliä ja nopeusmittaria. Siinäkin tutkitaan vähän, että pitääkö oikealta tulevaa väistää. Pää saa pyöriä ihan reilusti. Siellä on kärkikolmio kyllä kaverilla, mutta varaudutaan. Mennään suoraan tätä kaistaa ja valmistaudutaan pysähtymään. Voitaisiin hidasajoharjoituksen ottaa ja saadaan pelattua valot vihreäksi noin. Ja suoraan jatkamme. Ja jarrutaan vähän, otan vielä vauhtia ja seurataan vähän se oikealta tuleva, ettei tuu siihen rinnalle kokka ohi. Joo, hyvä. Pää sais pyöriä edelleen enemmän. Ja ei mennä 100-seen, otetaan 80 vauhtia, niin homma toimii. Vilkku vasemmalle, tarkistetaan vierinen kaista ja sitten siirtyminen. Hyvä. Ja vilkasen vasemmalle kuulut kulmat, mikä on yleistilanne moottoritiellä. Vilkku päälle. Kuulukulma vilkaisu, varmistetaan kaista ja sitten siirtyminen. Hyvä. Ja kaistan keskellä. Ja katse mahdollisimman kauas eteenpäin. Sivupeiliä kannattaa seurata vähän, että meillä on tieto, miten
taustovalo siellä toisella puolella. Siihen se jalkamaa. Hyvä. Joo, ykkönen silmä ja rauhallisesti kytkimen kanssa. Just näin. Hyvin vilkasit vasemmalta tulevan varmuuden vuoksi. Hyvä. Ja sit vaihdetaan kaistaa. Koulukulma vilkaisu. Varmistetaan silti aina se viereinen kaista, vaikka meillä tieto olisikin, että siellä ei ketään oo. Ja suoraan jatketaan vielä tästä. Mutta seuraavasta mennäänkin oikein, niin valkkapas semmonen kaista, että päästään sinne Olarin suuntaan. Varmista se viereinen kaista, sinne tulee pakettiautoon. Jarruttele vauhtia. Jarruttele vaan. Ihan oikealle. No joo, mennään sieltä liikenneympyrästä oikealle. Vasemmalta tulevat kiinnostaa. Hyvä. Jep, sitten varmaan voi jo mennä. Joo, rauhallisesti kytkimen kanssa. Joo, ihan rauhassa. Ne oikealle. Katse kauas vaan. Joo, pikkusen ottaa häiriöä. Vaihdetaan oikealle kaistalle, koska tuossa risteyksen jälkeen, no joo, varmista aina. Kuollut-kulma. Me ei peilistä nähdä kaikkia, niin kuollut-kulma aina kun siirrytään sivusuunnassa. Ja vaikka on 60 rajoitus, niin 50. Ei sen kovempaa. Ja valmistaudu pysähtymään, punaiseksi menee, niin ennen viivaa seis ja jalkamaa. Ja naputtele ykköstä samalla siinä. Joo, pitkäksi meni. Tää on siinä ja siinä, mutta pyri pysähtyy ennen viivaa reilusti aikaisemmin. Onko meillä varmasti ykkönen silmässä? Varmistetaan. Hyvä. Ja rauhallisesti taas liikkeelle. No, ja jalat ylös maan tapeille ja 50. Ja täältä ennakoin jo tilannetta, siellä palaa punaiset valot, niin voidaan täältä ruveta jo himmaamaan ja pelaamaan aikaa. Eli hiljennetään vauhtia, jotta saataisiin ehkä ajan pelaamisella ne valot vihreäksi, eikä tarvitsisi kokonaan pysähtyä. Näin, hyvä. Sitten voi ihan aavistus nostaa sinne 50. Ja tuossa kun tulee 50 rajoitus, niin me mennään sitten 40, että tiputtele vaan ennen merkkiä. Ennen merkkiä 40, kiitos. Ja punaiset palaa, niin senkin takia jo voitaisiin hiljennellä vähän siihen pelata taas sitä aikaa. Eli hidas ajoharjoitus. No ja siihen, jätä tilaa siihen, älä mene puskurin kiinni siihen johonkin. Hyvä. Sinne valoja ja pyrit pelaamaan ne sillä omalla vauhin käytöllä vihreäksi, niin elämä on mukavampaa. Ja tässä oli 50 rajoitus, nyt mennään 40 tälleen kun eka tunti, että ei pysytään rauhallisena ja vauhti rauhallisena ja keretään katsella ja vähän niitä tilanteita taas siellä havainnoit mahdollisimman kauaksi ja sen mukaiset toimenpiteet. Jep, hidas ajoharjoitus. Täältä vaan aloitat, niin saat paremmin pelattua aikaa. Mahdollisimman, jos on mahdollista, vaan niin mahdollisimman aikaisin aloittaa se hidas ajo. Saa pelattua sitä aikaa ja reilusti ennen suojateitä pysähdymme. Siinä aika hyvä jalkamaahan vaan ja varmista, että on ykkönen.
että siinä on kuorma-auto sun puolellasi kulmassa, että olet tietoinen itse. Ja voit jättäytyä vähän, tiputa vähän vauhtia, niin et oo siinä kuorma-auton puolessa kulmassa, vaan kuorma-auton kuski näkee sut peileistään. Turvallisempi meille. Ja vielä tulee toinenkin kuorma-auto, niin jättäydy vähän sen takapuolella. Vielä jättäydy taajemmassa, oot just siinä kuolleessa kulmassa. Jättäydy taajemmassa siihen kuorma-autoon nähden, joka on vieressä läpäistä. Hyvä. Et pitää aina muistaa, että tolleen viereisellä kaistalla on kuorma-auto, niin sillä on todella isot kuolleet kulmat. Ja siellä me ei haluta pyörän kanssa olla, kun mietitään niitä koko eroja, mitä meillä on pyörää näin, niin aina ollaan pyöräilijän alta vastaajan asemassa. Ja havainnointi mahdollisimman kauas. Täältä aloitettu hittää vauhtia ja hidas ajolle mennään. Hidas ajo, aloita vaan vauhti alas. Ja kun tarvii pysähtyä, niin jättäydy siihen kauemmas, niin näet myöskin valot vielä jostain nurkasta tuosta oikealle, kun ylävistoon katsot. Siellähän meillä on. Ja toista valoa ei sitten enää näe, kun mennään tarpeeksi lähelle sitä kuorma-autoa. Juu, rauhassa liikkeelle. Ja seuraa myös vasenta sivupeiliä. Siinä on taas kuorma-auto ja pakettiauto rinnalla, niin olet tietoinen niistä. Ja taas hidas ajoharjoitus. Pelataan aikaa, valot vihreiksi, ei tarvitse pysähtyä. Näin. Puhelimen tila on No, esimerkiksi sitten loppuun. Tässä saatiin 5 minuuttia. 12-13 minuuttia. Joo.